Ei mainita, että on ensimmäinen video, mutta ensimmäinen video. Tai vastataan kysymyksiin. Ystäväkirjakysymyksiin. Niin, ystäväkirjakysymyksiin. Eli ystäväkirjavideo kai se voi olla. Joo. Okei, pitäisikö meidän aloittaa? Joo. Touko. Tauko. Vuosia sitten syntymäpäiväni aamuna. Talvella. Minecraft! Ne räjähtää. Oh no! Skorpion. Kauris. Kyllä se on ihan ilmiselvää, että minä haluan olla keiju. Mutta mitä jos joku luulee, että me halutaan jotain muuta kuin keijuja? Ei ainakaan mikään vaarallinen. Mediailmaisu. Petsit! Kyllä mä muutakin kerään. Oh no. Ei saa paljastua. Niinku Legoja, mut silleen erityisesti kainpäitä. Pinkki! Minä ite oi oi. Legit oikeesti! Sitten on VS! Kumpi on siis parempi? Jee! Omena! Mä oon viimeksi syön jäätelöä. Eikö sä lähetä jäätelöä kaupoille? Minusta tuli yhtäkkiä kalju. Ei kaljuna voi mennä. Nyt voidaan mennä. Oh no, mun hame tippuu. Upea hame sul. Upea hattu ja hame. Jee! Me ollaan kyllä tyylikurui. Legit oikeesti. Legit oikeesti. Kiitos kun katsoit tämän videon. Nyt te tiedätte kaiken meistä, paitsi ette. Ja jos meillä sattuu olemaan katsojia, niin saa kommentoida, että mitä haluaisitte tietää, niin ehkä joskus tulevaisuudessa tulisi toinen osa tai jotain vastaavaa, mutta sen nimeksi ei tulisi eka video. Eka video, toinen osa. Vika video! Niin. No nyt kukaan ei ainakaan halua kommentoida mitään. Okei. Hei hei! Mikä tuo ääni oli? Varmaan mun